Me tehtiin botti, joka kertoo kellonajan. 2:40 Noin yhden aikaan yöllä mä sain idean, että olisi tosi hyvä, jos olisi semmonen botti, joka kertoisi koko ajan ääneen, että kuinka paljon kello on. Koska sitten kun sä nukut, niin sä pystyisit herään just oikeaan aikaan, kun sä kuulet koko ajan paljonko kello on. No, alun perin mun piti toimia tän botin äänenä, ja sen piti lukea jokainen sekunti. Mutta valitettavasti Discord ei tykännyt siitä, että sekunnin välein soittaa uutta ääniklippiä. Mutta onneksi Talla oli jo laskenut nämä numerot meidän puolesta, niin me varoitettiin ne siltä. Ei oo keltään pois. Sitten mun tehtävänä oli ottaa noi Tallan numerot, leikata hiljaisuus alusta ja lopusta pois, ja sit rendata nää yksi kerrallaan. Nää oli kans alunperin snadisti nopeutettuja, kun meidän piti laittaa Talla laskemaan joka sekunti. Mutta siitähän sitten luovuttiin vähän myöhemmin. No mutta nyt meillä on kuitenkin botti, joka kertoo paljonko kello on 10 minuutin välein. Te ette pysty lataamaan sitä mistään, joten Talla on nyt vain meikäläisen Discord-serverillä yleisessä kertomassa kellonaja. Kiitos kun katsit videon. 9:40 Wuhuu! Sinä yhteiskunnan rahoilla loisiva rotta! Mene töihin!